Ryan Esther was sixth win in a row for Jokerit. What are the things the team is doing right now? Yeah, I think special teams has been pretty good, but we're winning close games and we're getting some timely goals and we're getting really good goaltending when we need it. I mean, you look at the performance in the shootout from some of our guys, and then Yanni's been great. And then little things, you know, the way Johnny Norman's playing, he's been great on the penalty kill, draws penalties, 5-on-5, he drives play. So having those guys impact the game every night will definitely lead to success. And we just got to keep doing those little things, because that's the key when, you know, some nights we're not going to have our A game, but doing the little things, being good on special teams, will help us in those nights where we're not 100%. 9 rankkaria ja 9 torjuntaa. Oliko kaikki taidolla vai oliko tuuriakin mukana? No ihan hyvin on lähtenyt rankkarit tällä kaudella liikkeelle, että pyrkinyt siinä vaan ottaa pelaajan ratkaisuun ja mennä sen mukaan. Niin se on kulkenut tällä hetkellä hyvin. Onko tämä tavallaan tyypillistä sulla? Ei olla niin tarkkaan seurattu, ettei tiedä mitä rankkarit on aiemmilla kausilla mennyt, mutta kuuluuko sun vahvuuksiin? No joo, viime vuonna meni rankkarit ihan hyvin, että tuli niissä voittoa ja nyt on lähtenyt hyvin käyntiin. Voisi sanoa, että tällä hetkellä ainakin ollut vahvuuteen. That's amazing. I mean, they're really important points too. I mean, and the West is so tight. At the end of the year, we win extra shootouts. You know, we might have home ice compared to not having home ice. So, unbelievable performance, especially at home. A lot of pressure, Finnish goalie. So, good for him, and he works hard, and he deserved it. Kuinka paljon sä treenaat niin? Kuinka paljon täällä treeneissä esimerkiksi treenataan? No ei meillä hirveästi reeneissä ole. Silloin tällöin pikkukisoa ja tietysti pelilämmöillä on jonkun verran. Että ei niitä hirveästi tule tässä reenattu. Onko vastustajia jotenkin scoutattu etukäteen? Tiesit sä esimerkiksi eilen, että mitä sieltä saattaa olla tulossa? En tiennyt yhtään, että mitä sieltä olisi tulossa. Ainut edellisessä pelissä tavallaan tiesin Rivikin, että mitä se aikaisemmin on tehnyt, mutta se on sillä lailla vaikea juttu, että se tavallaan tietää, että mä tiedän, että miten se ajattelee, että ihan hyvin meni. The schedule is pretty brutal at the moment. It's every other day you have a game. How do you keep yourself fresh in this situation? It's tough. I mean, especially when you're every other day and then with a lot of travel, the next two games will be tough, but then we have a little bit of a break. So for me, I just take the next two games. See where your game's at. Have a little bit of a light at the end of the tunnel where you know you're gonna get some rest. So right now we're pretty energized because we're winning. Whenever you have a schedule like this, if you're winning, it's a lot easier, but just trying to get as much sleep as possible. And that's tough when you're playing every other night. 4 peliä oot pelannut. Niin millainen fiilis sarjasta? Millaista on maalivahdella? No aika paljon laitetaan kiekkoa maalille ja tommosia niinku tulee tommosia pomppuja, mistä tulee sit maaleja, että maali edustoilla on aika vahvoja tekemään maaleja, että siinä pyrkinyt olemaan vähän itsekin vahvempi, että pystyisi ottaa niitä ripareita ja löytää niitä. Että oletko tyytyväinen, miten tähän asti homma on mennyt? Joukkueella kuitenkin nyt 6 voittoa putkeen tässä. No joo, voitto on tullut, että se on kuitenkin se pääpointti tässä, että sillä lailla tyytyväinen. Couple of words about tomorrow. Of course, we played against Lokomotiv already this week. What kind of a game are you expecting for tomorrow? Yeah, they're tough in that building, as we experienced last spring. They've won their last game against Torpedo, so we'll have a little bit of confidence. But I think just the same game plan we had when we were at home. I thought we played a pretty good road game, even though we were in our home building, keeping it simple, don't turn the puck over in the neutral zone, and just playing fast. I think that's the key to our success lately. And then you always got to be good on special teams when you're on the road. Thanks, Brian. Kiitos.